Muuta mä... Ai sinä. Tähän oveen vois koputtaakin. Suu puhtaaks. Mitä sä haluat meidän Karista? Älä töki. Tiedoksenne vaan, Helena Kuula, väliviiva Nikkinen. Tää sauva löytää äkkiä tiensä sinne sun väliviivaas, jos et sä heti paikalla rupee kertomaan, mitä sinä ja Kari salaatte. Löytyisikö sulle jotakin muuta puuhaa kuin näiden salaliittojen pohtiminen? Mitä luulet? Sä jätät mun paikani rauhaan. Jätä itse. Kari on jo aikuinen mies. Vielä mä susta kaivan totuuden ulos. Ootko sä mielenvikainen? Mitäs täällä tapahtuu? No, mulla on tässä just lähdössä jatkamaan lenkkiään. Tämä ei jää tähän. Vai ei mutsi uskonut meitä teille? Sen on turha luulla, että mä kertoisin sille yhtään mitään. Sen raivokohtaus voisi olla näkemisen arvoinen, jos sä kuulisit, että mä otin korjaamon rahat sulta. Jaa, mutta eikä se mielenkiinto lopata, kun ei näytä sille enempää epäilyksen aihetta. Ollaan jatkossa varovaisempia. Ajattelen, mikä show siitä syntyisi, kun se saisi tietää esimerkiksi siitä meidän suudelmasta. Sekin. Lekanen puuma. Ja sinä sitten vielä. Siis, tää on pahinta, mitä sä oot ikinä tehnyt. Se oli yksi kerta ja vahinko. Seuraavaksi sä varmaan siirryt teinipoiki. Meidän talle et kyllä viettele. Rauhoitu nyt. En tahtosti. Mä kerron tästä Akille. Et kerro. Seis. Sä oot huolintekijä. Ukkosan sait sen tietää totuuden. Kaiottaa, kuuntele. Tää on naurettavaa. Hei! Mulla ei! Mitä täällä tapahtuu? Skandaaliuutisi. Jaha. Älä usko mitään, mitä hän sanoo. Lähinnä se vaan puuskuttaa. Sun vaimollas ja mun Karilla niillä on suhde. Kävikin ilme, että se haluakin olla Nikkisen kanssa.